Tervetuloa Klapifarmin kampanjasivulle. Tässä tarjoamme teille uutena asiakkaana helpon ja vaivattoman tavan hankkia polttopuita. Saatte nyt 25% alennuksen uutena asiakkaana ja polttopuut tulee kannettuna varastoonne asti. Saatte 25% alennuskoodin, kun täytätte vasemmalla oleviin kenttinne, nimenne ja sähköpostiosoitteenne. Emme myöskään pidä roskapostista, joten emme lähetä sitä. Voitte olla varmoja polttopuun laadusta, koska Klapifarmin klapisäkit sisältävät ainoastaan 100% koivua ja kuivuusaste testataan jatkuvasti. Polttopuut ovat helppoja kantaa, koska klapisäkki painaa vain 20 kiloa ja ne sisältävät 60 litraa polttopuita. Verratessa säkkejä irtopuuhun, niin 11 säkkiä vastaa yhden irtokuution tai heittokuution. Mutta nytten saatte ne siistissä roskattomassa pakkauksessa ja vieläkin kotiin kannettuna. Klapifarmilla on jatkuvat toimitukset Helsinkiin, Vantaalle, Espooseen, Kauniaisiin, Tuusulaan, Keravaan, Sipooseen, Porvooseen, Loviisaan, Pyhtäälle ja Kotkaan. Joten täyttäkää nyt nimenne ja sähköpostiosoitteenne vasemmalla näkyviin kenttiin ja painakaa sen alla olevaa nappia, niin saatte koodin heti.